Moikka! Liikunta voi olla hauskaa, liikunta voi olla hyödyllistä. Ja nyt kun kesä tulee, kannattaa muistaa, että liikuntaa pystyy tekemään oikeastaan missä tahansa. Esimerkiksi mökillä. Esimerkiksi puutöissä. Ei muuta kuin kirves käteen ja sit vaan hakkaamaan puita. Tätä kun hakkaa iso paksu puuta 2 minuuttia kaupunkilaispojan huonolla tekniikalla, niin varmasti tulee hiki. Sitäkin voi laittaa kirveen sivuun, ottaa saha ja antaa saha laulaa. Vetää ihan täysin, kun kuntopiiri olisi. Siitä vaan. Just näin, niin kauan kun menee vaikka pari minuuttia. Sitten sen jälkeen vaan vaihtelua, ottaa siitä etunoja punneruksia. Tai mitä voi myös ottaa burpeeta eli yleisliikettä tässä puun päällä. Siitä noin. Ja sit siitä, kun puu on hakattu, ei muuta kuin puu kantoa vaan. Savotetaan siihen puun syliin, vetää noin. Ja siitä vaan kyykkyjä. Savotuttaa kyykkyjä hypyllä. Savotuttaa kyykkyjä hentämään sitä ilmaa. Tästä noin. Kyykkyyn, hyppy ja ilma. Tosta. Hyvä. Ja sit voit vähän nostella. Noin. Siitä. Ja sitten ei muuta kuin saunaa. Kiitoksia.